Tervetuloa tänne asunto-osakeyhtiö Saariston sisäpihalle. Asunto-osakeyhtiö Saaristo on arkkitehti Carl Lindahlin 1900 suunnittelema ja valmistunut talo. Talo on myöskin suojeltu ja sen vuoksi pidämme siitä erittäin hyvää huolta. Meillä on ollut sitoutunut hallitus. Meillä on myöskin ollut erittäin sitoutunut pitkäaikainen isännöitsijä, joka eläköityi ja tuli tarve etsiä uutta isännöintitoimistoa. Ja edellytyksenä tietysti meillä oli se, että löydämme sitoutuneen isännöitsijätoimiston ja ennen kaikkea kohdeisännöitsijän, joka myöskin tuntee 1900-luvun rakennuskantaa ja ottaa Saariston tulevatkin suuret haasteet ja korjaushankkeet vastaan. Toinen tavoite oli ajanmukaistaa viestintä ja löytää uudet digitaaliset viestintämenetelmät. Etsimme siis isännöitsijätoimistoa, jolla on toimivat viestintäjärjestelmät niin osakkaille kuin asukkaille, mutta myös hallitukselle selkeä taloushallintoon liittyvä seurantajärjestelmä. Onneksi löysimme avuksi isännöintimeklarin, jonka kanssa aloitimme yhteistyön ja asiantuntevalla avustuksellaan valitsimme muutamia Saaristoon sopivia isännöintitoimistoja, joilta pyysimme tarjoukset. Isännöintimeklari auttoi tarjouspyyntöjen laadinnassa, esikäsitteli saadut tarjoukset, sopi myöskin haastattelut kyseisten isännöintitoimistojen ja kohdeisännöitsijöiden kanssa ja yhdessä hänen kanssaan sitten haastattelimme nämä valitut isännöitsijät. Yhdessä isännöintimeklarin kanssa keskustelimme saaduista tuloksista. Ennen kaikkea voin hallituksen puolesta kiittää tätä kokonaisprosessia, joka sujui selkeästi, asiantuntevasti ja nopeasti. Eli hyvin pian päädyimme valitsemaan tällä hetkellä olevan isännöintitoimiston ja olemme olleet erittäin tyytyväisiä ja yhteistyö on lähtenyt sujumaan erittäin ansiokkaasti.